Eli huomenta kaikille. Mä olen Mari Lampinen Salpauksesta ja ESME-hankkeen projektipäällikkönä. Ja, tänään teille esittäytyy siis useampi maahanmuuttajiin kohdentuva hanke täältä Lahden alueelta. Ja aloitellaan Totta-hankkeella. Onko Jenni paikalla? Täällä ollaan. No niin. Jenni, sun ääni ei kuulu. Aha. Minulla ainakin kuuluu. Näin. Kuuluuko? Okei, ilmeisesti muille kuuluu paitsi minulle. Okei. No niin. Hei, huomenta vaan kaikille. Mä oon tosiaan Saksholmin Jenni ja tuun tuolta Totta-hankkeesta ja toimin siellä työkykykoordinaattorina. Ja nopeasti kerron Totta-hankkeen kuulumiset ja sitten siitä asiakasohjauksesta. Totta-hanke on tosiaan yli 30-vuotiaille lahtelaisille ja asiakkaan tulisi olla pitkäaikaistyötön, eli noin vuoden työttömyys vähintään taustalla. Ja mitä me tehdään, niin me sitä työkykyä nimenomaan selvitellään. Eli meillä on tässä moniammatillinen tiimi. Meillä on 3 työkykykoordinaattoria, 2 valmennuskoordinaattoria ja sitten opettaja tiimissä ja sitten kuntoutuslääkäri. Ja itse tällä hetkellä on niin mukava tilanne, että meillä on jopa 2 kuntoutuslääkäriä käytettävissä. Eli pystytään sitten ohjaamaan asiakasta esimerkiksi kohti kuntoutuspalveluita, eli saamaan hyvät P-lausunnot, jotta sit voidaan kuntoutuksia hakea. Nyt tänä keväänä meillä on aika paljon kaikkea uutta toimintaa, eli ollaan pyritty vastaamaan tämmöisiin, niin kuin, miten sanoisi, psyykkisiin haasteisiin, mitä asiakkailla voi olla, niin meillä on nyt useampia tämmöisiä ammattilaisten vetämiä vertaistukeen perustuvia ryhmiä. Niihin edelleen voi siis asiakkaat ilmoittautua. Niissä on vielä sillä lailla tilaa, että kaikki ilmoittautuneet pääsee haastatteluun, jonka perusteella sitten valitaan näihin ryhmiin. Mutta mitä meiltä löytyy, niin meiltä löytyy sekä naisille että miehille kohdennettu tämmöinen mielen hyvinvointiin keskittyvä ryhmä. Sitten meillä on tämmöinen ahdistus-jännitysryhmä ja sitten on tämmöinen niin kuin neuronkirjon piirteiden kanssa elävien ihmisten ryhmä. Ja näihin tosiaan, mä kohta kerron lisää, miten, jos siellä sopivia asiakkaita on, niin pystytte ohjaamaan myös niin kuin muut hanketoimijat, ei pelkästään enää omavalmentajat. Sitten meillä tänään käynnistyy Salpauksen kanssa yhteistyössä tämmöinen tekoälyyn keskittyvä pilottiryhmä, missä siis meidän hankkeen asiakkaat pääsee opettelemaan tekoälyn käyttöä ja sitten halutessaan sen jälkeen pääsevät mukaan kehittämään meidän hankkeen käyttöön tämmöistä agenttia. Niin ihan tämmöistä mielenkiintoista, vähän tämmöisiä uusia avauksia. Mutta tosiaan meidän siis hankkeen asiakasohjaus, sen kanssa on nyt tässä vähän jumpattu ja ollaan nyt sitten saatu tämmöinen mahdollisuus, että meille voi nykyään tai siis asiakas voi itse ohjautua hankkeeseen. Mä laitan tuohon chattikenttään linkin tämmöiseen mainokseen, missä on siis QR-koodi, minkä kautta asiakas voi sitten itse täyttää sen webpropoolin. Ja sitten se tulee meille tänne, pystytään ottamaan asiakkaaseen yhteyttä sitä kautta. Eli on pyritty nyt yksinkertaistamaan tätä prosessia ja niin, että mahdollisimman moni motivoitunut asiakas pääsisi meidän palveluun myös itse ilmoittautuen. Ja sitä saa siis vapaasti, jos teilläkin on niin kuin asiakkaita, jotka vois meidän hankkeen palveluista hyödyntää, niin teidän asiakkaille vinkata. Mutta mä laitan sen tosiaan tuohon. Aha, epäonnistui. No, mä hoidan sen kuntoon. Niin saatte sitten sen mainoksen myös tätä kautta. Mutta semmoista meille. Ja siis tosiaan lahtelainen täytyy olla, mutta voi olla maahanmuuttajataustainen, voi olla ihan kuka vaan. Eli semmoisella meille. Jos on jotain kysyttävää, niin voin vastata tässä kohtaa. Kysyä voi ihan mikrofonilla tai sitten voi laittaa tuonne chattiin. Joo. Mutta hei, mä laittelen sen mainoksen tuohon vielä chattiin. Niin Mutta semmoista meille Totta-hankkeeseen nyt tähän kevään alkuun. Kiitos Jenni.
Jos ei tule kysymyksiä Jennille, niin sitten päästetään Vamos-vauhtiin. Ja Vamos taitaa ollakin vauhdissa jossain julkisessa liikenteessä. Katsotaan, miten netti toimii. Joo, kyllä täällä Kousan Anne, Tietyöhön Way to Work-hankkeen projektipäällikkö, ja tosiaan junassa, niin hihkaskaa, jos ei kuulu, niin ohitellaan sitten tätä meikäläisen osuutta. Ja koitin tosiaan tähän dialle ahtaa tietoa sekä tästä meidän hankkeesta että Vamos-Lahdesta, koska meidän palvelut menee täällä limittäin lomittain, eli tämä meidän Way to Work-hanke on 18-35-vuotiaille päijäthämäläisille ja siihen työhön ja koulutukseen yksilövalmennuksen keinoin ohjataan me. Ja sitten meillä on Vamos-Lahdessa muuten toimintaa 16-29-vuotiaille päijäthämäläisille. Ja yhteistä meillä tässä kaikessa toiminnassa on se, että meillä on vahvaa yksilöllistä tukea niin tässä Way to Workissa kuin muuten Vamos-Lahdessa. Vamos-Lahdessa löytyy lisäksi tällaista vertaistuellista toimintaa ja yhteisöllistä ryhmätoimintaa. Myös Way to Workissa meillä on pop-up-ryhmiä asiakkaiden tarpeiden mukaan. Tehdään yhteistyötä myös yrityksien kanssa ja yritetään saada meidän asiakkaita kiinnittymään sinne työelämään. Autetaan ihan konkreettisesti täällä Way to Workissa työpaikkojen etsimisessä, CV:n tekemisessä, opiskeluasioissa. Eilen auttelin tekemään asuntohakemusta Vantaalle, kun se oli asiakkaalla tavoitteena sitten muuttaa sinne päin. Ja siellä meillä on Vantaalla sitten toinen Way to Work-valmentaja, joka voi ottaa koppia sitten tästä asiakkaasta. Sitten voisi oikeastaan heittää meidän toisen slaidin, kun menin ahneesti laittamaan 2 diaa, että miten ohjaan asiakkaan. Niin kaikkeen meidän toimintaa voi ohjata samaa reittiä, eli meiltä löytyy tuolta meidän verkkosivuilta yhteydenottolomake Vamos-Lahteen. Ja sinne voi sitten kirjoittaa asiakkaan yhteystiedot ja voi kirjoittaa myös ohjaava taho, yhteystiedot ja toivoa tutustumiskäyntiä yhdessä asiakkaan kanssa ja asiakas voi tulla ihan itsekseen. Sen lisäksi meiltä löytyy tuolla palvelupuhelinnumero, mihin vastataan virka-aikoina, eli 8 ja 16 välillä, niin sitä kautta voi laittaa joko tekstiviestiä tai ihan soitella ja varata aikaa. Ei tarvitse tietää, että mikä meidän toiminnasta sopisi asiakkaalle parhaiten, vaan ihan suosittelen rohkeasti olemaan meihin yhteydessä ja sitten me kerrotaan, mitä kaikkea me tehdään ja voidaan yhdessä miettiä, että mikä sille asiakkaalle sopii. Että meidän muu toiminta ei ole suoranaisesti kohdennettu vieraskielisille, niin meillä on myös muussa toiminnassa vieraskielisiä mukana. Että tämä Way to Work on sitten pelkästään vieraskielisille ja vahvasti tämä työ- ja kouluasiat siinä meillä agendalla. Joo, en sitten sen enempää tästä meidän hankkeesta huutele täältä junasta, mutta voi olla yhteydessä joko minuun tai sitten Way to Workin sähköpostiosoitteeseen, että waytowork@hdl.fi, niin sitä kautta tavoittaa. Kiva, kiitoksia tästä pikaisesta höpöttelystä. Kiitos Anne. Onko kysymyksiä vielä sinne Way to Workille tai Vamokseen tässä kohtaa? No sitten jatkamme ESME-hankkeella. Eli tosiaan ESME-hanke on koulutuskeskus Salpauksen hallinnoima ESR-hanke. Malleja työpaikkojen ja maahanmuuttaneiden kohtaamisiin on meidän nimikkeemme. Ja tämän vuoden ajan vielä toimitaan aktiivisesti. Ensi vuoden tammikuussa sitten laitetaan hankepakettiin. Meidän kohderyhmänä on työttömät maahanmuuttaneet. Ei mitään muita kriteereitä kuin, että työtön työnhakija. Eli mille alalle vain haluavia, minkä ikäisiä, mistä tahansa lähtökohdista ja millä kielitaidolla tahansa, niin voi ohjata meille. Me pystytään palvelemaan englanniksi, mutta pääsääntöisesti kaikkien kanssa asioidaan selkosuomella. Ja tehdään alkukartoitus, henkilökohtainen alkukartoitus, jossa katsotaan, että mitkä ne on ne tuen tarpeet ja sitten niihin vastataan. Eli jos esimerkiksi ei ole vielä CV:tä, niin sitten sellainen tehdään ja sitten jos on heikot digitaidot, niin sitten huolehditaan, että niitä pääsee harjoittamaan työnhaun näkökulmasta. Ja ihan tosiaan siitä riippuu, että mitkä ne henkilön tarpeet on.
Mutta sen lisäksi me tarvitaan pienryhmätoimintana tämmöistä työkulttuuri, työelämän pelisäännöt, työsopimusasioita. Tietysti paljon sanastoa opiskellaan näihin liittyen siinä. Oman osaamisen tunnistamista ja sanallistamista suomen kielellä ja sitten harjoitellaan työhaastattelutilanteita. Meillä on työhaastattelusimulaatioita ollut hankkeessa, mitkä on osoittautunut tosi hyviksi, että pääsee tutustumaan suomalaiseen työhaastattelusysteemiin ylipäätään. Näitä järjestetään aina sitä mukaan, kun meillä on sopiva määrä uusia aloittaneita hankkeessa, mutta sitten meillä on sen lisäksi joka kuukausi täällä työnhakupaja, johon meidän osallistujat voi tulla tänne Salpauksen Svinhufvudin-kadun toimipisteeseen studioon tekemään ohjatusti ja tuetusti työhakemuksia ja haetaan niitä työpaikkoja yhdessä, siis ilmoituksia etsitään ja sitten tehdään niitä hakemuksia yhdessä tuetusti. Yritysten kanssa myöskin toimitaan ja pyritään sitä monimuotoistumisen tukea tarjoamaan sinnekin ja sitten järjestämään näitä kohtaantomahdollisuuksia yritysten kanssa. Nyt just oltiin tällä viikolla esimerkiksi Rampolilla. Meille voi ohjata joko niin kuin teidän kauttanne, eli että lähetätte meille asiakkaan yhteystiedot ja me olemme sitten häneen yhteydessä tai sitten annatte meidän yhteystietoja sinne, että meihin voi olla yhteydessä ihan WhatsAppilla. Se on monille kaikkein tutuin ja turvallisin kontaktoinnin väylä, niin se toimii meillä ihan mainiosti. Mutta toki myös sähköposti ja puhelin on ihan yhtä päteviä kontaktoinnissa. Sitten kun asiakas meille tulee, niin aletaan rakentaa yhdessä sitä polkua. Ja myöskin autetaan koulutushakemusasioissa ja sitten näissä työasioissa. Ja meidän alue on Päijät-Häme kokonaisuutena. Eli päijät-hämäläiset, työttömät, vieraskieliset, niin voi ohjata meidän suuntaan. Ja seuraavana ääneen pääsee sitten IVL:n Annika, mutta onko Esmelle jotain kysyttävää tässä kohdassa? Okei, Annika, olepa hyvä. Joo, huomenta vaan kaikille. Mä oon Annika Takalo ja mä työskentelen valmennuskoordinaattorina tässä International Work Lahti-hankkeessa. Kuten Esmellä, niin meidän kohderyhmä on siis koko Päijät-Hämeen alueen vieraskieliset työnhakijat. Ja suurin osa meidän asiakkaista on siis työttömiä työnhakijoita, mutta meillä on asiakkuudessa myös esimerkiksi osa-aikatyössä työskenteleviä ja sitten esimerkiksi lomautusuhan alla olevia henkilöitä. Tässä hankkeessa mun lisäkseni työskentelee 3 muuta valmennuskoordinaattoria, joista yksi on opettava tai valmennuksen opettava asiantuntija sen suomen kielen tukemiseen. Sitten meillä on 2 yrityskoordinaattoria, jotka jalkautuu tuonne kentälle yrityksiä työpaikoille, ja sitten meillä on projektipäällikkö ja projektikoordinaattori. Hankkeeseen asiakas voi ohjautua ihan itse tai omavalmentajan kautta, ja toki parasta on, jos se asiakas on rekisteröitynyt työttömäksi tai siis työnhakijaksi tuolla työllisyyspalveluissa, mutta ei se mikään este meidän hankkeessa asioimiselle ole, jos ei ole. Meillä tämä asiakastyö koostuu pääosaisesti tällaisesta yksilöllisestä valmennuksesta, mutta meillä on myös sitten tällaisia ryhmävalmennuksia erilaisilla teemoilla, esimerkiksi just tämä suomalainen työelämä ja työhaastattelun valmistautuminen ja esimerkiksi tämä englanninkielinen työhaku Suomessa, joka on ihan ylivoimaisesti meillä eniten järjestetyin valmennus. Ja sitten meillä on näitä, tai kohta alkaa uudestaan nämä meidän suomen kielen keskusteluryhmät kerran viikossa. Toinen on suunnattu ihmisille, jotka jo osaa sitä suomen kieltä ja haluaa ehkä vähän rohkeutta siihen sen kielen puhumiseen. Ja sitten meillä on toinen ryhmä ihan aloittelijoille. Ja tosiaan meidän hankkeen päätavoite on myös sitten tämä niin kuin vieraskielisten työnhakijoiden noin pelkästään se mahdollisimman nopea työllistyminen, mutta myös sitten se työnhaussa tukeminen. Ja tuonne yrityspuolelle sitten me tarjotaan sitten maksutonta ja oikea-aikaista sellaista konkreettista tukea sitten vieraskielisen työvoiman palkkaamiseen ja
mitä se sitten ikinä tuo mukanaan, että minä olen esimerkiksi ollut siellä asiakkaan kanssa työpaikalla käymässä työsopimusta läpi ja katsotaan sitten, että asiakkaalla ja työnantajalla on selkeät sävelet siinä sitten, kun se työsuhde alkaa. Meidän toimipiste on kauppakeskus Triossa, täällä Palvelutorilla vihreällä alueella tai Kotouttamossa, ja me ollaan joka arkipäivä auki. Meillä voi tosiaan tulla ihan tiskillä käymään tai sitten puhelimitse tai sähköpostitse voi olla sitten yhteydessä. Mä voin vielä laittaa sitten vaikka meidän nettisivuun ainakin tuonne kommenttikenttään. Mietin, että unohdinko mitään. Niin ja tosiaan toi yksi ehkä valttikortti, mikä meillä kanssa sitten on, että jos me saadaan niitä yhteydenottoja sieltä työpaikoilta, niin meidän hankkeeseen rekisteröityjä henkilöitä me voidaan sitten suoraan markkinoilla sille työnantajalle. Että esimerkiksi just kävi meidän yrityskoordinaattori yhdessä metallialan yrityksessä, niin hän vei mukanaan sitten meidän 20 asiakkaan CV:t, että ihan hyviä volyymeja saadaan vietyä sitten kanssa sinne yrityksiin kanssa sitten tarvittaessa. Jos en unohtanut mitään, niin siinä oli varmaan nuo tärkeimmät, mutta saa totta kai kysyä, jos tulee mieleen mitään. Onko tässä kohden kysymyksiä Annikalle? Meillä kerta kerralta näköjään vauhti kiihtyy näissä meidän infoissa ja mennään jo viimeiseen esittelijään, eli Kirsi, olepa hyvä. Onko Kirsi linjoilla? Kuuluuko nyt? No nyt kuuluu. No niin, nyt kuuluu. Joo. Huomenta vaan kaikille Harjulan puolestakin. Ja mulla on vähän sama tilanne kuin Annella, että aamu on alkanut vauhdikkaasti ja olen liikenteessä. En junassa, mutta autossa. Niin nyt en viittillä kytkeä kameraakaan päälle, ettei tarvitse auton kattoa katsella. Mutta tosiaan YTY-hankkeen esittäytymisen vuoro ja YTY eli yhdessä tekemisen yhteisö on Harjulan Sentimentti ry:n ja Lahden Diakonialaitoksen yhteinen hanke. STIA-rahoitteinen viimeistä varsinaista toimintavuotta tai viimeinen varsinainen toimintavuosi on parhaillaan menossa hankkeen tavoitteena on tukea 16-29-vuotiaiden päijät-hämäläisten nuorten hyvinvointia ja osallisuutta sekä ennaltaehkäistä yksinäisyyttä ja sitten samalla tarjota puitteet vapaaehtoistoimijuudelle. Ja tosiaan hankkeen kohderyhmänä on kaikki 16-29-vuotiaat päijät-hämäläiset nuoret, eli myös maahanmuuttajanuoret. Ja heitä on mukana toiminnassa ollutkin. Ja ehkä semmoinen keskeiset toimintamuodot, mitä hankkeessa on, niin on tämmöinen avoin kohtaamispaikkatoiminta. Eli me ollaan 3 kertaa viikossa on kohtaamispaikka auki, tiistaista torstaihin 12-15. Ja se on ihan vapaa mahdollisuus kenelle vaan nuorelle tulla toimintaan mukaan ja tulla vaikka tutustumaan ja kuulostelemaan, että olisiko täällä minulle sopivaa toimintaa. Me ollaan tiistaisin ja torstaisin Harjula-keskuksissa ja sitten keskiviikkoisin tuolla kumppanuustalo Felmanniassa Dilan siellä ilmaisen puodin tilassa. Ja sitten hankkeen tavoitteena on tehdä niin kuin hyvin nuorisolähtöistä toimintaa, eli kehittäjätiimit, eli nuorten oikeastaan itse ideoima toiminta, jota he saa niin kuin yhdessä kehittäjätiiminä lähteä suunnittelemaan ja toteuttamaan ohjaajien niin kuin avustamana, niin se on myöskin keskeistä tässä hankkeessa. Ja yhtä keskeistä on sitten myöskin voimavaravalmennus, jota hankkeessa tehdään niin kuin sekä ryhmissä että yksilöittäin. Ja sitten tietysti vapaaehtoisuus toteutuu tavallaan niin kuin näiden
tosi paljon esimerkiksi näiden kehittäjätiimien myötä, että nuoret lähtee tekemään niin kuin joko toisilleen tai sitten kohdistaa tavallaan sen mieleisen toiminnan jopa niin kuin ulkopuolisiin ryhmiin, niin kehittäjätiimejä on ollut siis, jos nyt mietitään, niin vaikkapa yöulkona ja sieltä sitten aina vaikkapa kehitysvammaisten lasten kerho-ohjaajan tehtäviin asti kaikkea mahdollista siltä väliltä, niin se vapaaehtoisuus niin kuin toteutuu monella tapaa myöskin. Ja meille voi ohjata nuoret niin, että tulee vaan kohtaamispaikan kautta toimintaan mukaan. Eli nuoret voi tulla itsenäisesti tai ne voi tulla saattajan kanssa. Mutta ihan yhtä mahdollista on ottaa yhteys suoraan meidän hankeohjaajiin, eli Lindaan tai Outiin, ja sopia niin kuin oma yksilöllinen tutustumisaika. Ja näitä tutustumisaikoja he mielellään ottaa ihan sinne kohtaamispaikkojen ulkopuolelle. Et tulee sitten yksilöitä tai ryhmiä saattajien kanssa tai ilman, niin mielellään kertovat hankkeen toiminnasta ja millaista se on. Ja se voi tietysti madaltaa sen nuoren kynnystä tulla mukaan toimintaan. Ja kun nyt sitten linjoilla ehkä on myös tosi paljon niitä, jotka toimii maahanmuuttajien parissa, niin tiedoksi, että Harjulan kansalaisopistolla käynnistyy nyt sitten touko-kesäkuussa suomen kielen kesäkursseja. Ne löytyisi sellaisesta osoitteesta, mä ehkä ehdin tuossa vielä päivittämään sinne kommenttikenttäänkin, mutta harjulan.fi kautta kansalaisopisto kautta kielet. Siellä on 3 ryhmää tulossa ja 3 eri tasoa myöskin, eli ihan alkeista, niin sitten vähän edistyneempien ryhmiin. Ja noi toki nyt sitten on maksullisia kursseja, mutta että jos teillä on ympärillänne niihin sopivia maahanmuuttajia, jotka kaipaisivat sitä suomen kielen taidon niin kuin edistämistä, niin ohjatkaa ihmeessä sinne ilmoittautumaan. Joo. Enköhän minä anna sitten puheenvuoron takaisin Marille. Kiitos Kirsi. Olisiko Kirsille kysymyksiä? Selvä. Siinä oli tämän aamun kattaus. Kiitos kaikille ja muistutuksena vielä, että 4. kesäkuuta seuraavan kerran, eli joka toinen kuukausi ensimmäisenä keskiviikkona, sama aika, sama paikka, niin tavataan jälleen. Ja kesäkuussa mukana sitten taas jo muitakin hankkeita, kun uutta hanketoimintaa alkaa. Kiitos osallistumisesta kaikille. Kiitos. Hauskaa päivää.